Päästihän tästä kannaksestakin jo yli. Selvittiinpä. Mut nyt taitaa veli olla kännissä meihin. Ei mies ei oo juovuksissa ennen kuin maassa makko ja sittenkin tuntee kuohtuvansa. Ai. Hyttysi, hittolainen, eihän nuo mitään hyttysi kusiaisiahan. Ne on turhaan lehet kirjoittelee ja radios haasta, ettei ole Karjalas kusiaisia, kun on miljoonia kusiaisia. On paljon, mutta nyt pannaan teltta tohon paikkaan pystyyn. Kuule, nyt pannaan tuohon teltta. Kuule, tuuli on ihan oikee, tuohon pannaan teltta. Kauhan, kun tuohon ei tuule mistään päin, siinä on hyvä plaani tuossa, siihen pannaan teltta. Nyt ollaan omalla maalla, myö pannaan tohon. Ai, mutta omallapa ollaan maalla, juu, vaikka yhteisellä maalla ollaankin. Se on tosi se, kun kannatte ylipäätään. No, tää telttamiehen oikeus on semmonen jokamiehen oikeus, rantaoikeus. Se on vähän se oikeus, kyllä epäselvää, kun herra on kirjoitu protokolla alla, mutta tuota... En mä ehkä kukaan taida tästä pois ajaa, kun käydään tähän. On tää kulohälytystilakin kuule tässä. Joo, ja vettä sattaa. Niin otetaan semmoset oikein turvalliset vehkeet. Kun sä ehkä piukkaan tän kepakon täältä. Joko sulla rupee kunnossa olemaan? Kyllä täällä nyt alkaa olla. Teltan näköinen homma tää. Sehän on sillä tavalla kuule niin, että aikamies sitten näin, kun tolla tavalla jytisee teltta. Niin ja pojan nallikat naitetaan. Joo, kyllä. Noiko meinaa? Kyllä se tuo kaasu turvallinen peli on, ei sitä mihinkään pääse. Kuule, tässä rupee nälkä olemaan niin, että napa nurimännö. Niin, kai se ois jo, sais tirisemmää tuohon pannun vaan. Tehdäänkö me tätä tirrilihaa kuule sitten tässä niinku ensimmäiseksi? Tämähän se miehen tiellä pitää. Siitä reseptin mukaan, kun laasti se ruukki aivan oikein, joo. Se vaatii suolasta sian sivuun. Ja sipulikin me pannaan siihen vähän, vaikkei siihen kaikki pane sitä. Ei pane niin. Vettä sitten vähän. Lurraus vaan, ja sitten kun topataan sinne kuivaa ruisleipä, oho, onpa hyvä. Ja kokkelipiima maistuu tämän kerran kanssa. Ai sentä, taas jaksaa polkua hölköttää pitkät matkat, niin. Niin se syttyy, kuule vaan tuo liekkikin kuin itestä. Kyllä kaasu syttyy satteellakin. Kyllä niin, kuule, mutta tää sirvelin valmistus voisi alkaa. No kuule, sirveliä yhtyi syntymään, kun tästä siivuja sirvelihin vedetään. Joo, ja pannukin kuule kuumenee tämmöisellä liekillä kuule kummasti, että oikein. Joo, niin. On hyvä liha, kun on siniset leivät. Joo, ja suolassa ollut tommoseen yö yli, kuule, että repussa säilynä, niin kuule siitä se tulee, tai saa se olla pitempään. On vieläkin näitä suolanräkeitä vähän, joo, kyllä. Kyllä en mie malta, kuule, minun täytyy panna näitä vähän niinku tänne, vähän niinku ruskistumaan, tai niinku karjalainen sanoo, että se... Pannaan särryyttymään sinne niin. Vaan. Katos, kun särryyhän se. Kyllä. Kummasti kuuluu ääni. Näin, se on mukava. Annetaan vähän aikaa sille viipyy. Eiköhän mahu nuokin vielä sinne. Kyllä ne mahtuu, ei niitä hukkaakaan. Niitä hukkaakaan viti heittää. Kyllä siulla on tuo pippurimylly mukana joka paikassa, se kyllä se ei kumma kaveri on. Se pitää olla taskussa, kun kello aina, niin taikka piippu miehenä, niin. Sitä ei pääse mihinkään. Eihän ne karjalaiset oikein kai alun perin tätä sipulia tänne laita, mutta kyllä mie sen verran karjalainen itse on, että mie uskallan tätä siitä huolimatta laittaa. Me ollaan vähän siltä ja väliltä, niin... No, otahan siihen sen, niin tota... No niin, katsotaan siellä... Ai, kun lähtee ruskistumaan kivaasti. Särryin, ei mikään kuutamolämpö olekaan. Eipä oo, kyllä. Kyllä siinä on nestekaasussa tehoa. Eikä oo painava, kun lietellä on mukana, vaikka tuolla kontissa kantelee näitä. Otapas nää vereen täältä muutaman sivun tätä sipulia. Tarritapahan nyt vähän sitä sipulia. Saadaan vähän siihen se kunnon maku, sitten, kun ruvetaan sitä vähän uittelee leipää siellä. Pitäisikö sinun ei tää pippuri oikein vielä uskalla laittaa? Vähän annetaan lisää tulla väriin. Joo. Sitten. Tuomo jo pannaa konttiin kuule ja sitä me tehdään vielä seuraavan kerrankin ruokaa. Pannaan voileivän päälle, mai. Mm. Joo, eiköhän tänne vois jonkun rapsautella. No niin, kientele tähän vähän.
Näin sitä hyvää tulloa ja tää on sen puolesta halpa ruoka, että nesteeksi käytetään, ei tarvitse muuttaa muuta kuin pelkkää vettä. Niin ja sitä vähän tihkuuttaa tuolta koko ajan. Niin. Eikä enää tarvita paljon lisätäkään siihen. Nyt jos olisi uuni, niin tää saisi katso tuo hämähäkki myö kyllä pelastettaa. Meinaa mennä väkisin. Joo, uuni kun olisi, niinhän tää saisi uunissa tapahtuu koko tää operaatio. Joo, mutta tullaan se tuossa. Tullaan se. Ja nyt jätetään se kiehumaan, nuo viipaleet on kyllä sen verran reilu, että kyllä se semmosen... Kyllä se aina 15-20 minuuttia vissiin pitää kiehua. Kyllä. Ja eihän menny niin nälkä on, vaikka vähän näkyy haittaakin jo. Niin. No niin, jätetäänhän se siihen. Muhikosi. Kyllä tää sirveli kuule, odotas. Kyllä tää ruppee hyvää olemaan kuule. Kyllä jo. Se on, kato, kun on lihat hyvin särrytetty ja sinne kun, topataan leipäviipaleen. Topataan, siis, eikö tää nyt oo sitä dippausta? Aa, taitaa olla daivausta. Onko se sitä dopingia vai? En tiedä, vaan niin lähtee kuin rasva riehtilä tuohon leipä. Kyllä nuo nykyaikaiset sanat, niitä on vaikka minkälaisia daivinkia ja raivinkia kuule. Kyllähän sieltä tää luikkusii lasket kans ihan joo. Kuule se on sillä tavalla, että ennen koiralta kus loppuu, kun multa luikurit. Niin eihän ne pahat sanat suuta halkoo, eipähän halkoo. No, polttaako? On hyvä, on. Rootappas, tossa se oikein kunnon leipäpala. Suolaakin tässä on sopivasti. On, ihan passelista. Tuosta kun saa tuolla se kovemman kipaleen, niin siellä on tää nyt sitten daivausta tai doppausta hyvää on. Hyvää on. Mutta kuumaa. Sopivan kuumaa näin ehtoisella. Otapas sieltä se kirnupiimo, otetaan ryypyt sieltä, jäi vähän sinne. Siellä on kuule mukissa jo valmiina. Kato, se alhaa. No, otappa tuosta. Polttaa. Otappa paukut tuosta. Oho. Tämä hyvää tekee. Kyllä se on kuule sillä tavalla, että suu sanoo, että nyt lähetään. Kuule, mutta perse sanoo, että ollaan tässä vielä. No kuule, ennen kuin kamat kokkoon pannaan, niin otetaan ryykky murheeseen. Kuule. Otetaan kaksi ryppää. Mut jäähän tänne vielä. Eipä siellä telttaa kassaa mietikään näitä pannuja, päästään tässä tekemään uusia sapuskoita kuule. Onko se nyt tosiaan niin, että se on lähöaika. Pitää lähteä ja suunnitella uusia sapuskoita. No, mikä sinä hölkälle vaan sitten. Siitä se parhaiten huoli. Tässä auta. Kerran nuoremmat näin sanoin. Mutta kuule, sit pidetään Suomi siistinä, otetaan kaikki mukaan. Siinä olet veljeni oikeassa. Kuule, sinä ei ainakaan tässä asiassa jätetä sanomisen varaa. Katohan, kun tohonkin oot tulitikkut heittänyt, kun sä sytytit sitä nuotiota äsken. Sekin otetaan talteen tuonne. Vähän kastu tää teltta, mutta eiköhän tää matkalla kuivu. Kyllä ensimmäinen auringon pilkkahdus kun tulee, niin heti vaan pannaan tämä puun oksaan kuivumaan. Noin. Kun rupee nuo rakot vähän tuntuu kippeältä, kun tää patikkamatka on ollut jo niin paljon. Tästä kun on toistakymmentä kilsaa talsittu näitä polkuja pitkin. Ai, mutta tässähän paisoo savu saunalle. No, taittaa olla semmosella ei kenenkään maalla vielä. Mites... Uskaltaskohan mennä siis? Pelottaaks sua vähän sen käyvät tuonne niinku lämmittelemään? En mie sattaa miestäkään pelkää, jos eivät pelkää. Niin, mutta se niin on, kato, että ei se tänään kylve, joka pelkää. Kahtotaanpas tilanne. Pannaas vehkeet vähän. Joo. Kuule, kun nää perunatkin pitäis kiehumaan saada, mutta katsotaan, onko täällä mitään mahdollisuutta. Tutkitaan ensin ja hutkitaan sitten vihdalla, jos on niinku... Kuule! Tää on Suomen hienoimpia savusaunoja tämä.
Onpaha. Eihän myö vikapaikkaa tultukaan kuule. On puutkin valmiina ja vettäkin tuo. Katohan mitkä lauteetkin. Tonne menee ihan katon rajaan saakka. Ja... Niin tosiaan. Koivuklapit on täällä kondiksessa. No ei kai tässä muuta kuin palamaa. Palamaa vaan. Ei taida tulla mitään, kun ei kuole kettää, sanoo kitteläinen auvankaivaja. Elä hättäile, veli, kato, ei hosumalla mitään tuu muuta kuin kivuloisia lapsia. Kyllä, tää... kyllä syttyy, kun mielä ei hakkee ne perunat kuule ja kattilat. Ruppee, kuule valkeet palaamaan. Kyllä tuu tehtävä se tekee. Otahan. Elä hättäile. Meiltä otetaan. Mutta näitä näkee. Riihi Jussin rakkaus. En tiedä kuka lie talo isäntä, mutta vettä on tuonut tullessaan kuule. Perunat pannaan tohon. Katohan, ettei oo väkkäreitä hyttysen toukkia siellä veessä. Ei kuule. Puhasta on vesva. Oo, ja maistuu veeltä vai? Lähe vettä. Katohan. Kuule, mitastaan vähän noita perunalta puhtaamaan tuosta vielä. Kyllä. Ja sitten... Pannaan sen verran niin, että ne peittyy edes enempää kaipaa. Ei, pane hakiehuma. Tänne vaan. Siinä ne. Kohta kuuluu iloinen porina. Siinä ne kiehuu samalla kuule, kun kivet vähän kuivahtaa. Niin, nimenomaan joo. Sitä ei tiedä, koska tätä on käytetty, kun on tämmönen vähän erämaa sauna täällä. Eihän me noita perunata tolleen syvä, kyllä me niistä sitten se kuule sitä perunasalattia tehdä. Eiköhän se olisi kaikkein parasta juuko sen vähän raikastaa, se antaa jäähtyä perunoiden, niin se saattaisi olla aika poikaa kyllä. Kyllä kuule täältä savusta täytyy uimaan lähteä, mutta katsotaas tuo resepti ensin. Se oli tää perunasalaatti ohje kuule, niin tota... Perunat siellä porisee, joo, kuoriperunoita, niillä oli semmosia tasakokoisia. Niin siellähän ne kiehuu ja kuoritaan sit vasta kun ne on kypsiä ja kastikekin tehdään siihen ja... Viinietikkaa pannaan vähän, jos sitä nyt matkassa sattuu olemaan. Oha sitä kontissa. Niin. Ja sitruunaa vähän tiristettää mukkaa. Kyllä. Ja sitten sinappia ja suolaa. Suolaa ja se pippurimylly on matkassa myös. Se on aina taskussa kyllä. Se on hyvä, kun on uimahousut mukana, niin sitä on kiva lähteä koska tahansa uimahkoon. Missä vaan. Niin ja milloin vaan. Totta. Jaha, koetetaanpas tätä veden lämpösyyttä. Tänne savusauna. Noet lähtee. Oi poja. Lämmintä on vesi näin kesällä, ei maha mittaa kuule. Oho. Tää käy äkki jyrkäks kuule nää paikat täällä. Lähetään kattoo, kun perunat kypsii kuule. Täälläkään voi olla näin kuumassa veneessä kauan. Oi, kiviä on vähän liukkaa. Mut kuule, tässä vaiheessa mie varotan sinun niinku se terijokelainen, että kato ensi emme ja sit vasta varso, että tunne olloo pieneksi kuule. Lähetään, mutta mulla on semmonen tunne, että tuo Pahuksen vesi oli kyllä suomalaisten barbaarien saastuttavaa. No joko sulla on perunat kylmänä siellä kuule? Onpa jäähtyneet perunat ja kauniita pieniä kuin minä, porsaat. Minä pursotin jo sinappia tänne, kuorit siihen perunoita, niin minä vatkailen tätä kastiketta sillä aikaa. No, vähän tosta viinietikkaa ja... Tehän soosit. Siinähän meillä on vähän tätä sitruunakin tää. Se on se tää sitruuna täällä luonnossa, se on terveellistä, kun jos vaan varsinkin silloin kun noiden säilykehetelmien kanssa on tekemisissä. Kyllä se tekee aika Edwardia se C-vitamiini sieltä tietysti joo ja... Tästä lähtee nahka kuin hylkeestä vaan. No niin, ja pannaan tosta vähän perunaa viipaleksi ja se tästä kummosempaa. Se pitää olla semmonen mielellään tommonen pienehkö, mutta tuota... Nää tietysti olisi voinut keittää etukäteenkin nää potut. Näähän kyllä hyvässä suolavedessä keitettynä repussa säilyy useamman päivän. Niin. Aivan oikein. Mutta... Mitäs, ettei tää kun keittää, niin keittää kerralla vähän enemmän. Niin, mutta meillä kun nyt oli raakana ja löydettiin tässä sauna, niin... No niin, ja kos sinä rupes niinku kahteen. Kuule, eiköhän me jätetä tämä kuule tähän niinku vähän oleskelemaan ja käännät siihen tuolta tuo meidän piirakkakakkaran reseptin sieltä taulusta essiin. Se on tuota
jos me semmoistakin vähän tehdään. Kyllä, vettä siihen tarvitaan ensin. Pottu kakkaraa, puoli litraa vettä ja vähän ruisjauhu. No niin, ja sitten vehnäjauhojakin pannaan siihen 800 grammaa ja suolaa. Ja suolaa, ja sitten tuota vähän pottumurskaa. Ja voita, ja sitten ryypätään kokkelpiimää siihen päälle. Joo niin, panehan vähän enemmän vettä sentään, kuule, niin tota sekoitellaan. Tämähän ei ole vielä loppunut Suomesta, vaikka sanotaankin, että ne on saastuneita, niin. Lora, otahan siihen sieltä, niin. Ai, tää on tätä natriumkloriinia, niinkö? Sehän sanotaan, sanotaan sillä niin tavalla, että ensin puolikalla sekoitetaan jauhoja suolaa. No, no hämmennä puolikalla täältä tulo. Katsokko mennyt tuuloonkin vähän, mutta viis hänestä. Kuule, ne ei tavallisesti kyllä vehnäjauhoa käytä, mutta me ollaan sen verran. Se sitten tosta niinku mukavemmin. Nyt mennään vähän tonne lintusillekin, mutta kaipaahan ne nekin. Kyllä täällä luonnon helmassa ne on tarpeen kyllä. Kuule, ja sen jälkeen se karjalainen, sie saat kyllä nyt rötvätä tämän taikinan tossa. Tossa meinaa. Tossa laulaa. Ootahan nyt kun saadaan tätä jauhot kaikki talteen olemassa nuukka ja tulemassa rikkaaksi, niin. No niin, jäänäpä sinne vaan. Nyrkki siihen pitää panna. Joo joo. Nyrkki. Ja iso. Ja iso, niin. Otetaan tuo tosta pois, kun siihen ruisjauholla pärjäät kuitenkin. No niin. Siihen piekset niin kauan aikaa, että se sormista irtoo, näin ne sanoo. Onko noin? Joo. No piestään vähän se naapuri. Ei minun tarvitse enää piestä, kun no issä ois tehnyt aikanaan niin. Sitten ne sanoi, että se pitäisi antaa seistä vähän aikaa, että jauhot turpoo siinä kunnolla, mutta me ollaan sen verran kiireisiä, että me ei sitä malteta. Onko niin? Eiks niin? Ei myös seisotella. Ei, no ei. Hyvä. Sitten vaan siitä rähdetään. No niin kuin pölyvää ne kun ja sitten jauhot. Kuule, se pitäisi käkertää tangoksi siitä. Ahaa, onko se joo, tätä? Se on niinku, joo, just. No käkerrähän. Käkerrähän vähän tangoksi, niin tota, se menee sitten niinku ohjeitten no, mukaan. Eiköhän tuo rupeaa. Karjalaiset on tarkkoja noissa sanomuissa. On. Se on tarkkaa hommaa kuin silmän nuoleminen. Sitten sitä murretaan tämmösiä palloja, jotka jaha. Ja sitten ne laputetaan tämmöseksi. Ahaa, joo, ne pitää laputtaa. Kyllä siihen kun oot niin karjalaisia, siihen no, tiedät paremmin. Joo, tiedän nämä hommat. Kato. Ja sitten annahan jauhoa vähän. Käy sormiin. Ja sitten ne taputellaan noin. Ja sitten ne pannaan vähän päällekkäin, kato. Ei, mutta eikö ne listrannu yhtä? Ei ne listra, kun pannaan jauhoa välillä. Jätetään tää loppu leppäämään, tehdään tuosta vaan tuo muutama homma. Meillä piti olla sitä katiskaverkkoakin jossain. Ja kuule, sinä oot viimeksi punaviiniin juonut, niin minä annan sinulle, saat tuolla puolikoja. Kyllä sopii minun kätteen paremmin, huule. Joo, ootpa oikeassa vaan. Ei, hittolainen, nyt on jotain mättää. Se on liian vähän kuule jauhoa siinä sitten, hei. Siihen täytyy heittää jauhoa sitten väliin, odotamassa. No niin, älä pihtaa niitä jauhoja siellä, niin. Kuule, jauhoa pitää. Niin, laistan koko hommasta vielä. Sit kuule puolikalla, kato näin, toinen käs pysyy paikallaan ja se sen kuin pyörii vaan. Niin, mutta millä tällä pyörii? Ei se huono homma se pullo. Se pitää olla semmonen vanha. Ja tuo on ihme pullo, mie tiedä mistä mie tommosen otinkaan mukaan. Likkörpullohan tässä olisi pitänyt. Ota tuo kuule, pyöritä sillä. Miulla on valmis kakkara jo, kato. Miulla on no, kakkara, kun se on kakkara tai limppu, eikö ne niin sano? Aha, sitä kakkarapohjaisi tuohon. Kuule, pannaanpas kakkara tai limppu, mutta tuo se voi miulle sitten kuule, mikä okay, siellä on. Niin mie teen vähän kuorasen tässä näitä perunoita samalla aikaa. Katsotaanhan, kun saa tehdä vähän väriin. Sielläpä ritisee. Aha, hyvä. No niin, kaikkea kun jää pintaakin sitten. Ei, se paljon selvä. Rupeaa vielä masu kasvamaan liikaa. No niin, minä lorattelen maitokarva katsomassa, ettei palaa kyllä sitä kienelläkin täytyy vähän. No niin, elä velliä tee. Ei velliä, mutta sen verran, että notkii on. Tässä voi sitten piimääkin käyttää, jos haluaa. Kyllä. Toiset vähän niin kuin sitäkin käyttää. Oikein. Katsotaanhan, mitä niin tämä sanoo. Ei ihan palannutta tulee. Ei kai neikerpoika vielä ole. Eikä ole. Äkkilämpöhän siinä olla pitää, kun piirakoita paistetaan. Nimenomaan sitä. Hyvältäpä näyttää. No niin, vähän kuin toista kylkiä vielä, niin siitä se lähti. No, tuliks meille siihen taikinaan suolaa kuule? Kyllä siinä jonkun verran on. Mie vaatko tähän peruna
homma ei meinaa olla suolanmakku ollenkaan. No, elä kauhiasta, elä kauhiasta. Kyllä näin sitä... kesähilteellä, kato kyllä vähän sua polkua. Kyllä polkuja juosta, kun janottaa kaiken aikaa. Kyllä sitä nyt näin kesähilteellä vähän sua polkua. No, vähän vaan, ei liikoja. Joko sulla ruppee, minulla on täällä alusta valmiina, mihin kuule sais laskeekin. Aha, selvä. Minulla on kanssa oi, mihin jukra, sinä ootkin oikein paistaja kuule. Tuohon kun vähän varovasti valellaan, niin... Moita liprautat meinaa. Kyllä, tekee Edvardi. Tehdäänpä semmonen muunnelma perunapiirakka kuule. Kun me ei ollenkaan sitä niinku, kun me ei olla mitään emäntiä. Emänäthän ne värkkää sitä rypytystä meinaa siihen niin, pintaan, niin, mutta... Niin, mutta me kun ollaan isäntiä, niin me vaan ollaan ilman ryppyä. Joo, kyllä. Pannaan niin, tosta vähän mänti. Tuota perunasurvosta päälle ja tehdään semmonen kreppi vai mitä se meinaa? Niin, annahan sieltä kun pannaan vielä uudet tulemaan. Uudet latinkit. Kyllä minä olen sitä mieltä kuule, että maistetaan tästä ensin, kun pannaan uudet. Aha, selvä. Hyvältäpä näyttää. Niin, katsotaanpas mitä on savusauna uunissa tehty pottukakkara. Siitä onkin aikaa kuule, kun on viimeksi tämmöstä syöty. Maareks, vettää siun suus, niin. Kyllä rakotkin paranee ja huomenna lenkki jatkuu kuule. Huomenna juostaan kaksi mailia varmasti, niin ei kun kaksi penikulmaa. No miten se kuule? Ne pottukakkarat, vieläks sulla niitä sultsinoita siellä on oikee? Kuule, tuuhan tänne vaan, täällä on parhaat. Ei, mutta uimaa pitäis ensi lähtee kuule välillä. Ihmiset, mitä uimaa? Mitä sulla niitä siellä on? Tässä ihmiset, ters! Kylkiluu! No, kyllä tää nyt tietysti puhtaampaa kuin nuo saasteiset vedet, mutta tuuppas katsomaan, mitä saapuskaa nyt syy. Kylkiluu paistaa miehellä, mies on kuin hauvankaivaja, käsistä karat, mutta... Mitäs siulla on täällä? No et siekään paikalla silloin ollut kyllä, kun pittutta jaettiin, hei. Oha, jälkiruuat... Kuule, tossa on resepti, että käy sen verran sivuun. Jälkiruuathan on meillä on... näkyy niinku kesäiset, vihriäiset. Joo, lehtisalaattia. Ja vähän tomaattia, punaposkista tomaattia. Kurkkuu ja kermaviini. Se on kastikkeena se kermaviini. Niin, ja persiljaa. Ruoho, sipuli pannaan vähän viilijoukkoon kanssa. Ja sit viskataan suolaa vähän viimeiseksi. Joo, kyllä. Kuule nypisiä niitä lehtiä, kun siihen laitetaan asut, niin minä viipaloin vähän täällä tomaattia. Oot siellä pessynää? Kuule, ne on huuheltu kuule. Yhtä raikkaassa veissä kuin mitä annut tuossa minulle naamu. Okei, no sit se kelpaa. Joo. Se ei ollut hassumpaa. On suuria lehtiä, ne on kasvaneet näin kesällä. Kyllä ne äkkiä varttuu. Ja saetta saaneet tarpeeksi. Ei paljon mahu varmaan enää siihen meidän hommaan. Me annan sulle persiljaa tuosta. Antaahan tää perää. Tää persiljaa siitä, niin pilkotaan sitä vähän joukkoon ja pannaan tosta vähän tota on ruohosipulia. Tää persiljaa, ei ihan kaikkea tai kurkunkin saat palotella, kun palottelemaan sitä. Katohan sinua, kun perkiät anteliaaksi sieltä. No kuule, ei tässä. Tuohon jäi noita kantapaloja. Pannaan nää ensin tänne joukkoon, niin sekoittuu tasaisemmin tänne. Tässä olisi tää kermaviili. Okei. Okay. Jaha. Ja suolaa mie ruksautan. Tää kesäaikana tarttee. Meillä on huomenna pitkä patikkareissu. Kyllä myö juomistakin tarvitaan, kun me syödään noin suolasta kermaviili. Tää kirnupiimää jäi vielä. Oliko ne? Joo, sitä jäi vielä. En sure sitä. Ei surru. Joo. Nyt ruikahti rumokoma, mutta kyllä se siitä saa. Johan tuli salaa. Puhas koivulankku. Mut kuule, tässä kun taas syömään aletaan... Puhas niin... koivulankku tuosta vai siinä kuule, nyt. Taas kun syömään aletaan, niin mulla on ihan sellainen olo, että suu sanoo, että lähetään. Kuule, mukko persi sanoo, että jäähää tähän.